Helvetti. Toi ovi jotenkin pukas jollain jännässä. Eikö mä niinku kulin käytännössä vähän niinku sen läpi tota, että... Siinä niinku meni toi säikähdys vähän pilalle. Let's go. Mennään. Siis tää haulikko on kyllä... Mä heitin taas maski päähän. Tää haulikko on kyllä kätevä, kun... Tähän menee tää 5 panosta. Han was an unusual man, but I suppose he was also a man of his time, moving between the dark and the light, searching for answers buried in the rubble. Yep. Let's go. En mä halua oppi. Mitäs mä unohtaisin koko Let's Play idea tältä peliltä, helvetti. Tää on niinku, tää on yhtä tuskaa. Ei mitään järkeä. You can feel it coming, I see. That's a rare talent. You should use it. Don't move now. Don't move. Tommonenhan silloin siinä yhdessä kohtaa tuli sinne junaa. Mä en liiku. Mikä toi niinku on? Toi on semmonen... Pallosalama. Vai siitä kun tää laskeutuu maahan, niin tuleeko sieltä Terminaattoria sitten sisältä? Ja se tappaa kaikki. We call that an anomaly. A new phenomenon in a new world. Öp. Mitä? Ei. Mä en tykkää tästä. Wicked phenomenon, yes. But, you know, it's not any more evil than, say, fine. It all depends on your... Mä en vittu pysähdy, mä juoksen ton äijän perässä. Let's move out now. It's not safe here. En mä halua. Ui. Jäähaulikko. Tuo on toi romuhaulikko. Ei se on lääkettäkään. Kato, siinä on tota... Örkki roiskattanut. Hei, ootas hetki. On taas nyt menty tonne junaan ja vaikka korjattu se ja tota... Menty kotioon ja... Unohdettu tää koko juttu. Mä kyllä nyt seuraan sua, että mä en saa mitään tälliä mistä pallosalamista. Ei helvetti! Vittu! Joo. Malauta! Get ready! The beasts come again. Tuolla jatkalla on kyllä vitu sihti, kun on ammu säädä. Tulkaa. Latap. Helvetti. Vaatana! Paljon näitä tulee? Et nyt jumalauta kuole ainakaan. Lääkettä. Missä mun kaveri on? Stay put. There's no need to interfere. Joo, tota muutama örkki. Sitä mä mietin itekin tota, että... So that's how it goes. Tota a niin kuin, että... Demonstration. Että ihme, kun noi örkit ei kuullu aikaisemmin noille pallosalamille, kun ne on täällä tunnelissa kumminkin pyörinyt ja... Ja. Ei oo sitten niinku joutunut tuon salamaan
kohteeksi ollenkaan, että kai niilläkin sitten sen verran jotain siellä pään sisällä liikkuu, että ne tajuaa itekin. No niin. Taas tommonen juna. Jes. Nyt mene nyt sinne kyytiin. Noin, siihen huiluttaa. Tää rennosti, onks tää ihan sun autos vai kenen tää? Batyom, you have a noble mission. Do you really suppose that Polis will help you? Or is there simply nothing else left to believe? You don't have to answer. Hyvin vittu! Nyt ei... Painu vittuun siitä. The monster's attacks have been unrelenting. Most people have abandoned the station. The unfortunate few who remain have nowhere else to go. Yes. Kura said. Han led me into Cursed Station. The name was no accident. Its people were locked in an endless war for survival. No. I know what that... The station is under attack again. Let's go, lad. So lähdetään nyt helvettiin täältä. Eikö... Khan, over here! Oh, yes. Hyviksiä. Oh! Another attack? Yes, kyllä. They broke through the outer defenses. All the survivors are here. Our dad will live to see another day. Where do the monsters come from? As always, from the left tunnel and from the crossing. Didn't you blow up the tunnel, as I told you? We sent a demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we can send. You are eager to avert your station's doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived. We must help. Find the remains of the demo squad. They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive. As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in. There was an airlock close by. It must have been left open. Unlocking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Try luring the monsters towards us if there are too many. Siis... Jouduks mä nyt yksin? Ton... Yy, perkele! Tappakaa ne. Mä tota... Nyt tota... Katsotaan sitä karttaa ja... Mitä? Mä lyön sua vittu täällä saa... Vittu! Aaaa! Ei saa! Noniin. Siis tota, se ei ollutkaan tossa. Velkkaus, mä tuun teidän tykö hetkeksi suojaan. Tästä kaasunavarikkoa. Siis jos... Jätinkö mä nyt jonkun tekemättä? Ei tonne.
Vittu! Mitä sä nyt siinä kitisee? Mennään, niin mä pistän pommin.